pysyisin kokonaan. On laukassa. Joo. Ota uskona. Nyt kun pääsee tänne hyppäämään ilman, että käytä jalostimia. Hei! Kato, lähteekö? Kato, korkeammalla. Parkkunen. Eiku mikä se oli? Silloin kun se tuli. Laitapas jalka siihen. Ja koita keventää. Kun on kerrottu, mitä pitää tehdä. Taipuneena. Ja sitten vielä kolmas, mikä on varmaan kaikista tärkein, on se reitti, mitä te teette. Te ette voi suikata suoraan puomilta puomille, tehdä sellaista vinoneliöä. Ettekö te voi tehdä neliöä niin kuin Jerika teki äsken? Tai sitten tulisi pyörä.